Ei rasismia tai mitään, mut niinku. Miten tää saa... Jeyu, miten sä saat tän auki, kun Siis, mä hakkaan sitä ja painan niitä. Vaikka... Ai ai. Ai vedä joku osti taas. Koslaate... Mitä vittua, koslaatikainen koslaa? Laati alkoi vaan. Testappa. Laati oli inno. Laati alkoi vaan ampua. Pistäkää hissi alas. Toma voi olla teidän ovenvartija. Maami, haluuks tulla meidän vessalinnoitukseen? Tää ovi ei Voi, aukee, tää mä ovi tulen, ei älkää aukee. tappako mua please. Tää ovi ei aukee. Okei, kyllä se aukee, mutta mä haluan tehdä yhden jutun. Onks Mä haluan tehdä mitään? taktikalin. Alekki et! Taidaan niin ja taita. Mä menin sen lattian läpi. Sä et revaa sitä oikeesti koko ajan. Alekki, mä tapaan. No ei mene ihan mister pois, mä revaan sen. Oma T-kaveras, kun saatana tappaa meitä. Joo. Mikä? Koska leikkiä ja mistä? Joo. Ja mister tulee. Ja minä en ostaa. Tulen! Kerän! Aleks, miksi sä oot no homo? Kettu ruodatko sinä ostit jo toista kertaa. Joo, vittu Mä en mikään Alekkissa. Tai sit Jami. Ja tomato revattiin, of course. Vittu Alekki, sä ostat koko ajan. Sä ostat enemmän kuin minä, saatana. Minä en Kaikki osta vittu vittu lähtee kerran. tiedot ja huomenna alupuolen aikoina, että sä ostat enemmän kuin mua. Mua ei vittu enää syytetä sitä. Mutta Vituttako nami saatana. Alekki mahtaa vituttaa. He, toki. Et toki osta. Toki oot tietysti. No niin, tuo homo mä metsästä. Ketä? Ei Niin kun ketä? siis Frosty. Mikä tää? Niin mä tiedän, että pätää se. Joku yksi teillä. Alekki ja mistä Tässä kuollut? hissi. Ei! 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 Ei vittu! Ei! Mä oon vähän niinku Oi vittu, mä oon taas out of mapissa. Saatana! Killiä konstevo. Ven yli! Ai. Kaikki sä ostit. Sä et voi olla vittu koko vittu mapin ajan teetä. Niin se osti. Se osti, se ei voi olla niinku 3 viittaroundia Tai Misterin kanssa omaa ilman et ostaa. En usko et viittaroundi voi olla vittu ilman et ostaa. Joo et oo. Frosty on kämpi. Tuo on niin vittu epättä aina vittu. Tee. Sä oot tee. Mystisesti sinä olet vittu Oot sinä jo. Niin mut innot kai sä kämpi kun on sillä. No, eikö? Jos se vika inno. Joo. Hei Jelly, älä coastaa please. Vielä kerran Ja niin mister? tänne. Joo et coastaa, et vittu. Lähetän mulle vittu tuolla Steam chatissa viestiä, että taaksepäin.
Et vittu yhtään koustaa. Saatana jelly voi. Siinä, tiedätkö missä se hissi on, tai se jaidis hissillä, mä oon siinä niin. Mikä vitun hissi missä? Miksi oli surkia? Me ei voi painaa nappia. Me neuvoin tässä tiimissä, että että se vois nyt mennä sinne päin, Ei oo koska rahaa se ei äly ostaa rötäriä. Se on aina vittu kiva kun Siinä semmonen iso ovi. Allekin vittu mogaa mut niin vittu Siinä me tuoda pitkä vaan pöytä. vittu Et sä oo levaa missään mut täällä. vittu hauska. Vittu takana minä mieleen. Musta akkua täällä, varo. Vittu. Tää mun suunnitelma. Tää on jotain niin tyhmää. Vittu ruudako voitaa? Mitä mä sanoin, mulla on akkoitteella. Alekki muuten, vituttaako sua kun aina kun sä mogaat mut moga menee vittu hukka. Koska pettu kege. Ei. Kiitos. No ja, Mut mä jellyllä please koustaa enempää. Prosti Ei päästä mut kato, sisään. mä vaan halusin, kun täällä on niin moni oottanut Niin, mutta pitkään. silti. Fiksi. En. Prosti päästä mut. Tulee. Jos mut tulee taas traitera ja yllä. Se oli vaan sen kerran, että ei tarvii monen ihmisen odottaa liian kauan. Kun slaatios kuulla. Kousti, mikä kousti? Aha, mua on ajankäni ja kaikki. Tule! Tuu kyyti ja mistä? Hyvästi. Apua, joku pitää ihahdit. Ish. Kosti. Koslaatikainen. Vittu ois koslaa. Koslaatikainen. Vittu. Koslaatikainen. Haleks. Joo, kosti ja nää ketkä meni vittu. Koslaatikainen, koska täällä on detektivekin vielä, et älä nyt olla kossaa. Niin mitä? Niin mitä? Maami, jos ne sille meillä on niin. Moi maami! Jelly. Ei, tää Aleksini on tapettu ja se on sanonut Frost. Sitten Frozen. Frost viiva, sitten se kuoli. Ja se oli unidentified. No, Frozen on sitten ko... Elisa mitä? Exit yritit ampua. Yritti. Hei, mä kuollut. Petturoidako ja tomatako? Frostiin me tullaan se toinen. Mitä? Tynnyri. Ja Ale Kampus. Frost on kuollut. Miten vitussa se ku... En tiedä. Se pokkilla. Vittu kenki. Sitä mistä onnittelut. Popkilla sit just toi. Kenkä ja mistä? Ja mistä no? Se oli ampua. Heti sä voisit ynnyrillä. Se sai käytti mut ne vähän niistä vangista ynnyrillä. Mister, vie se tynnyri pois. Ei!
Lol, nää yhdet räjäytti tynnyri. Maami räjäytti tynnyri ja se kuoli. Sä oot vittu tee. Jos sä oot tee vittu mä... Vittu nus... Se... Ja mister. Maami fail. Hyvä, että Tomaatti Matti on kuolitse. seitteni. Joo, mä oon treitto, olisiko jotain kostamaa? Joo. Tete on traittori. Ilmeisesti. Joo, Piilotin kostomato. maamin ruumiin. Joo. Piilotin maamin ruumiin. Tomato, sä oot vika inno. Hei, kostuttiinko Ale? Mitä? Sä oot vika inno. Vitut. Mä olin nyt mitä Kuka tuore kossas vaan. Aleekin? Maninno. Mä kossasin Aleekin. Aijaa kossasitko? En mä tiedä. Onks Alekin Sä- kossis? Sä sanoit, että... Ja mister. Jos sä tapaat Moi, mut, laita jää mut yhä. kilon sitten. Käykö? Sä oot- Jos sä tapaat mut, laita Kuka mut sanoi kilon jotain? asentoon. No joo, minä ja sitten vuositytetään taas. Alek, lähde vetää. Anna mä chillaan tässä. Anna mä chillaan tässä ihan rauhassa. Se on hissillä ylhäällä. Mikä on? Joo, patsi. Mä oon muita laatikkoa. Mä oon muita vittu Joo, paskaa. varmaan. Vittu teillä on tässä peistä. Ei, älkää nyt.